Rahkasammalten kasvatuksen pilottialuetta Kyyrönsuolla laajennettiin kesällä 2025. Paikaksi valikoitui kosteikkoalueen takanurkka. Suunnittelu aloitettiin maastokäynnillä. Mittausten ja drone-kuvausten pohjalta syntyy luonnos uuden kasvatusalueen muodosta ja reunavallien paikoista. Vanhoja ojia voitiin osin hyödyntää kasteluojina, mutta pääasiassa ojat, penkereet ja kasvatuskenttien tasoitus teetettiin kaivinkonetyönä. Suuremman mittakaavan viljely tarjoaa mahdollisuuksia koneurakoitsijoille kosteikkoviljelmien perustustöissä, kylvämisessä ja sammalsadon korjuussa. Ojia pitkin virtaava vesi pitää turvepinnan tasaisen kosteana. Kasvatuskenttä porrastettiin siten, että toisesta päädystä ojiin virtaa koko ajan vettä ja toisesta poistuu. Vedenpinta pysyy muutaman sentin turvepinnan alapuolella, jolloin sammalet eivät kuivu, eivätkä myöskään huku tulvivan veden alle. Versot kylvettiin kokonaisina kostealle turvepinnalle, 2 litraa yhtä neliömetriä kohden. Tällä koeviljelmällä selvitetään, kannattaako rahkasammalia kasvattaa yksilajisesti vai 2 tai useamman lajin sekoituksina. Kylvettävät sammalet kerättiin maanomistajien luvalla luonnonsoilta ja tonttimaaksi raivattavasta metsästä. Valmiin kylvöksen päälle levitettiin olkikate. Olkikate tuo rahkasammalversoille suojaa kuumuudelta ja kuivuudelta, mikä auttaa niitä selviämään erityisesti kasvun alkuvaiheissa. Versojen haarautumisen myötä kylvöksestä muodostuu kattava sammalikko, jonka sisään olkikate lopulta katoaa. Sammalsato on valmis kerättäväksi, kun sammalikko on kasvanut tarpeeksi korkeutta, mutta sammalten vanhin kasvu ei ole vielä alkanut hajota, eli jopa jo muutaman kasvukauden jälkeen. Kasvunopeudessa ja hajoamisessa on eroja eri rahkasammallajien välillä. Viljelty rahkasammal on uusiutuva korvaaja kasvuturpeelle ja on myös sellaisenaan arvokas erikoistuote esimerkiksi viherkasviharrastuksessa. Rahkasammalten kasvatus on kosteikkoviljelyä, ja rahkasammalten kanssa voidaan kasvattaa muitakin kosteikkoviljelylajeja. Koeviljelmällä kokeillaan lääkekasvina arvokkaiden kihokkien kasvatusta. Kosteikkoviljelylajeista järviruoko ja ruokohelpi soveltuvat myös turvetta korvaaviksi materiaaleiksi kasvualustoihin. Osmankäämin käyttömahdollisuudet ovat monipuoliset. Siitä voidaan esimerkiksi valmistaa tekstiilejä ja se soveltuu myös rehuksi ja ravinnoksi.